Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Otetaan ne molemmat termit käyttöön. Play action ja run pass option. Itse käytän niitä sekavasti ja asiantuntijakommentaattori vain silloin, kun tarve niin on. Nyt pelataan juoksupeli Karri Pajariselle ja tässä nähdään, miksi Pajarinen on niin vaarallinen pelaaja. Maalitili auki, touchdownin tekee Karri Pajarinen. Ja onhan jälleen hyökkäyksen linjalta niin sanotusti liukuovet auki -tyylinen blokkityöskentely. Se on, näinkö oikein, onko Jere Lahti ja korjataan, se on Iiro Luoto, joka sieltä omalta laidaltaan tulee muun muassa tuohon keskelle pullaamaan. Ja komeasti tehdyt blokit, komeat juoksut, Karri Pajarinen, 6 pistettä Roosters. Huikeat blokit todellakin sieltä molemmat, sekä Lahti että Luoto omalta laidaltaan siirtyivät ja tekivät tommosen kunnon trappiblokin tai pulliblokin sinne, ja eihän siellä ollut mitään muuta kuin tilaa Pajariselle. Tämän jälkeen lisäpiste potkuu, sieltä lähtee Ville Rontu tänään Roosters potkaisijana ja Rontu laittaa pallon haarukkaan. Roostersilla on siis myös näitä nuoria pelaajia, Kim Saarijärvi, 18-vuotias potkaisija, tällä kaudella hyvääkin työtä tehnyt. Rontu nyt sitten laittaa tämän pallon pystypuiden väliin ja Roosters johtaa ottelua 7-0, kun 1,5 minuuttia on ottelua pelaamatta. Tässä vielä tämä touchdown-peli. Ja kun puhutaan siitä juoksupeitosta, minkä mainitsit tuohon Roosters-puolustuksen yhteyteen, niin kyllähän tässä jo toinen sana siihen liittyen on pursuit, eli taklauskulmat, millä tullaan. Ja tuo Pajarisen leikkaus on niin erinomainen, että sieltä oikeastaan Butchersin koko tuo keskusta on siinä vaiheessa jo auki. Eli blokit vievät osan sivuun, blitz samalla on viety muutama pelaaja väärään paikkaan ja sen jälkeen tilaan auki.